Tämän Netelin aikana Karjalan suomenta hivepsän kieltä opastujat lapset eri Karjalan piirilöistä vietettiin aikoa kielileirissä. Lapset opastuttiin kieliä ja tutustuttiin Petroskoin kulttuurielämään. Miten leiri meni? Tiijussamma meidän toimittajalta Lidia Nazarovalta. 5 päivää Petroskoin valtion yliopistossa on toiminut etnokulttuurinen leiri nimeltään Nuorten tapaamiset Karjalan maalla, joka on tarkoitettu Karjalan vepsän ja suomen kieliä opiskeleville koululaisille. Leirin järjestäjinä ovat Karjalan kansallisen politiikan ministeriö, Karjalan opetusministeriö, Petroskoin valtion yliopisto ja Karjalan tasavallan lasten ja nuorten matkailun komitea. Leirin osallistujiksi on tullut 25 yläasteen koululaista, Petroskoista sekä Karjalan piireistä. Leirin ohjelmaan kuului muun muassa Karjalan vepsän ja suomen oppitunteja. Tänä vuonna aiheeksi on valittu kansallisia juhlia ja minä opetin suomen kieltä ja lasten kanssa puhuimme, oppitunneilla puhuimme itsenäisyyspäivästä ja tämä aihe on otettu siitä syystä, että tänä vuonna vietetään Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlaa. Tavoitteena oli kertoa lapsille, mikä juhla se on, ja kertoa sen perinteistä ja historiasta. Paitsi kielten harjoittamista, koululaisille järjestettiin yliopisto-opettajien ja Karjalan tiedekeskuksen asiantuntijoiden pitämiä luentoja, tutustumisretkejä museoihin, tapaaminen journalistien kanssa, kyykkäpelin harjoittelu ja muuta jännittävää ja hyödyllistä ajanviettoa. Tänään leirin päättäjäistilaisuudessa tarkasteltiin sen toiminnan tuloksia. Tilaisuuden ohjelmaan kuului myös esityksiä, joita koululaiset valmistivat opiskelemallaan kielellä. Tänään leirin viimeisenä päivänä lapset pitävät pienen esityksen suomen kielellä ja toivon, että he saivat paljon uusia tietoja itsenäisyyspäivästä ja yleensä Suomesta ja toivon, että minun oppitunnit olivat mielenkiintoisia ja hyödyllisiä heille. Minä opiskelen suomalais-ugrilaisessa koulussa ja minä opiskelen suomen ja karjalan kieliä. Minä pidän leiristä ja minä pidän suomen kielistä ja pidän yliopistosta. Etnokulttuurinen leiri tarjosi koululaisille erinomaisen mahdollisuuden tutustua syvemmin Karjalan kantakansojen kulttuuriin ja perinteisiin, sekä myös Petroskoihin ja valtion yliopistoon, kun kohta heidän tulee valita, missä he haluavat jatkaa opiskelunsa. Lidia Nazarova, Aleksander Roitkin, Vjaročko, Festit Karjala, Petroskoi.